kiinni. Meinaa mennä sinne kiven taakse. Niin jo. Häytä vaan. Kevyesti. Joo, pitää melkein se itse haavehtia. Yrittää sinne pusikkoon. Hep! Hep! Ei! Läpsy. Nymfillä! Nymfillä, katsotaanpas. Oo, kuulapää nymfi on. Tuo on kuule yli 55 senttiä. 54-55. Mitä sä nostit? Otetaanko läpsyt? Läpsyt. Ei läpsähtänyt. Noin. Kyllä kannatti. Kannatti. Siinä on muuten toinen samalla. Katsoppa, kun siinä on hauki käy. On joo. Hauki on vähän purassa. Se on nytten tässä semmonen paikka, että puolella se otetaan. Nymfikin on yli. No niin. Vapautukset ja verestykset. Kommea kala. Kato, on vähän vuotaa vettä. Joo. Oh, hieno kala. Selvä peli, siinä on toinen ainakin. Kokeillaan vaan.